kaikki, mä oon Kärkkäisen Sanna. Viime kaudella mä saavutin Euroopan mestaruuden Enduron naisten luokassa ja tänä vuonna olisi tarkoitus lähteä MM-sarjaan koittaa uusia haasteita. Valmistautuminen tähän kauteen ei mennyt ihan niin kuin ajateltiin. Mulla murtui helmikuun alussa kantaluu ja tuli 2,5 kuukautta taukoa ajohommiin. Nyt mä oon kuitenkin päässyt ajamaan itse asiassa tosi hyvin ja mä uskon, että mä oon tehnyt kaikkini sen eteen, että mä oon valmis MM-sarjaan. –12. päivä kesäkuuta ajetaan Heinolassa naisten ensimmäinen MM-osakilpailu. Nyt jos koskaan mä tarviin teidät sinne reitin varrelle kannustaa. Nähdään Heinolassa.